No niin, lähdetään purkamaan klassikkoa KuPS HJK, mitenkä Sebastian Dahlström, mitenkä näet pelin kulun tänään? No aika tasainen matsi mun mielestä, että molemmilla oli meistä toivotus tehdä enemmänkin maaleja, että tasuri on mun mielestä aika oikeudenmukainen ja pitää olla kyllä tyytyväinen jatkiin, että tultiin vielä tuossa lopustasoihin, että siinä oli pilkku, mikä mokattiin, mutta silti painettiin loppuun asti ja tultiin tasoihin, niin. Piste on kyllä hyvä täältä. Miten tuo teidän pelillinen suunnitelma tänään onnistui? Menikö sinun mielestä nappi? Panan ohi, että menikö perille? No, voisi tasurin jälkeen sanoa nappia. Mun mielestä pelattiin aika suunnitelman mukaan ja siitä saatiin pistettä näin. Miten tuo loppu oli aika kiihkeä loppu? Mitä siinä oikeastaan lopussa tapahtui? Onko klubin peleissä aina tämmöinen kiihkeä loppu? No, kyllä jokainen haluaa meidät aika paljon voittaa, niin silloin tunteet on aika kiihkeät, mutta siinä on muutamia tiukkoja taklauksia ja sitä kautta ehkä vähän lämpeni matsi, mutta ei siinä mitään, ei siinä suurempia juttuja käynyt lopulta. Miten teillä on viimeisellä vartilla 10 maalia tehty, nyt se on eniten Veikkausliigassa. Mitä tämä kertoo nyt teidän joukkueesta? No mun mielestä se kertoo siitä, että me luotetaan siihen, että kyllä me saadaan tehtyä vielä maaleja, että me kuitenkin luodaan sen verran, tai niin kuin riittävästi maalipaikkoja, niin sitä kautta niitä maaleja tulee myös sitten lopussa. Ja ehkä myös se meidän pelitapa, että me ollaan aika paljon pallossa, niin kaveri joutuu juosta siinä ja sitä kautta pelin lopussa, niin on sitten yleensä enemmän tilaa siellä kentällä. Minkälaisen arvosana annat itselle? Kyllä sanoin, että 8,5 tänne. Kiitos. Annetaan sitten Rasmus Karjalaiselle tänne lähettää samoista kysymyksistä. Miten sä näet hyökkäjän näkökulmasta tänään? Minkälainen peli tänään oli kaiken kaikkiaan? No joo, aika samalla linjalla Dalen kanssa. Että molemmilla oli paikkoja ja mun mielestä mekin suoriutettiin meidän pelisuunnitelmasta aika hyvin, että pystyttiin pitämään HJK mun mielestä aika hyvin meidän muiden ulkopuolella. Ja totta kai se on ihan selvä, että näin kova joukkue niin tulee muutaman paikka saamaan, mutta pystyttiin ne hoitaa suurimmalta osin sitten. Olisi voinut tehdä enemmän, HJK olisi voinut tehdä enemmän, mutta tietenkin harmittaa tuo loppu, että se meni miten meni niin tiukille. Että ylpeä on kyllä joka ajasta. Tosi kova taistelu tehtiin tänään, varsinkin tuo viimeinen sanotaan puoli tuntia, niin oli melkoista taistelua meiltä, mutta klubi myllytti, niin eikä me saatu hirveästi pallollisia jaksoja. Niin ylpeä joka ajasta, hieno taistelu, mutta tänään ihan loppumetreille senteillä oikeastaan. Niin. Miten te kahdella kärjellä lähdette tänään liikkeelle ja miten tämä onnistui Purjen kanssa kahdestaan siellä hyökkäyspäässä touhussa, että miten se onnistui? No hyvin, Atsin kanssa on mukava pelata, se on aika hyvin, tunnetaan jo nyt toisemme, että miten liikutaan siellä ja tietenkin Atsi otti mun maalin ja Atsi teki itse vielä maalin, niin molemmat kun tekee maalin, niin se on hyökkäiltä vielä se ihan hyvä peli silloin. Tietysti mulla olisi ollut ainakin paikkoja tehdä vielä toinenkin, että ei voi täysin tyytyä. Niin kerrotko siitä ensimmäisestä maalistasi, aika napakasti se sinun veto lähti? No joo, Atsi pisti, siitä saatiin klubin puolustuksessa pikkuen, mä tiedän oliko niitä sijoittamisvirheitä sun muita, mutta tilanne aukesi siitä oikealta laajalta ja Atsi pisti hyvä syötö ylemmälle jalalle ja takanurkassa oli tilanne. Siellä oli toinenkin tilanne vasurilla, kun päästi vetämään ensimmäisellä puolella. Oliko vasuriveto ihan vastaava tilanne? No joo, aika samanlainen, en saanut vaan nurkkaa, että meni aika päiruudella kovin. Toisella puolella enää et päässyt sitten niin irtoon. Joo, niin kuin sanoin, että toinen puoli aika oli sitten se meidän 2-1 maalin jälkeen niin enemmän ja vähemmän semmoista puolustustaistelua, mitä se onkin näin kova joukkoita vastaan, että monesti, että klubi sitten painaa päälle. Niin sinun maali numero 11, nyt paljon sulla oli tavoite tälle kaudelle? No 15 maalia. Edelleenkin? Ei ole vielä todellakaan tyytyväisiä. Okei. Lehdistöllä kysymyksiä. Elleni, kiitos pelaajille. Loppuveryttelyä suorittamaan. Niin, Mika Lehtosuo, mitä tähän nyt on lisättävää pelaajien kommentti? Minkälainen klubi tänään oli?
Niin, kyllä mä aika pitkälle heidän kanssa samaa mieltä, että lisäisin tuohon muutaman asian. KuPS on erittäin vaarallinen vastahyökkäyksessä ja niitä tuli varsinkin ekalla puolella muutama liikaa. Toka puolella, joka kääntyi meille aika vahvasti ja käyttivät kyllä sit hyvin semmoisen hienon hyökkäyksen ja tekivät siitä hienon maalinkin, mutta kyllä me sitten väkisin painettiin peliä koko ajan ja kyllä meillä aika paljon siinä toka puolella oli tippu niitä maalipaikkoja ja väkisin vähän tultiin sitten niin tasoihin ja olisi siinä ollut mahkut vähän aikaisemmin tehdä niitä maaleja ja mennään ehkä vielä ohikin, mutta aika paljon tuli molemmille joukkueille vähän semmoisia helppoja virheitäkin, että siinä meillä ainakin kyllä parannettava. Teittekö puolella mitään taktisia suuria muutoksia, minkälaisia ohjeita pelaajille? Painotettiin niitä alueita, mitä kannattaa käyttää hyväksi ja missä niitä vastahyökkäyksiä ei kannata antaa vastustajalle. Kyllä ne väheni, kyllä me oltiin toka puolella niin kuin aika hyvin pelin päällä ja parempia kuin ekalla. Miten sinä otat pelin kehityskohteita? Edellisen pelin jälkeen puhuit laitapelaamisen parantamisesta. Oletko tyytyväinen tänään esimerkiksi laitapelaamisiin? Niinkö mä puhuin? Joo, sä puhuit. Okei, selvä. Varmaan sitä, että Tammelassa, kun on aika epätasainen alusta, niin siellä ei kannata Ilveksellä antaa siinä keskisektorilla niitä paikkoja riistää. Ja vähän sama täällä sinänsä, vaikka alustahan on loistava, mutta KuPS on erittäin vahva lähteä niihin vastahyökkäyksiin. Silloin kun ne lähtee sitten keskisektorilta, ne on paljon vaarallisempia kuin laitasektoreita. Muun muassa sen takia, että me ei ole helppo prässätä palloa pois, jos me menetetään nyt tuossa keskisektorilla. Ja sen takia. Tänään tuli myös paljon, jopa meidän pelityyliin todella paljon tosi hyviä keskityksiä, josta me päästiin niinku puskemaan varmaan, en tiedä, 5-6 kertaa, josta olisi voinut tulla maaleja, niin oli tosi hyviä keskityksiä ja hyviä menoja boksiin. Vielä sitten tuohon, miten sitten olette nyt sen viimeisen vartin joukkue, 10 maalia tehty viimeisellä vartilla. Mitä sulla on siihen sanomista? Kyllä, Dale aika hyvin tyhjensi pankin jo ja ei siihen oikeastaan lisättävää. Hyvä usko pelaajilla on kuitenkin, että ei luovuteta missään vaiheessa ja siinä mielessä henkinen kantti kestää hyvin. Sitten otetaan vielä kommentit tuosta kansainvälisestä europelistä, eli Vikinguria vastaan Färsaarille pelaamaan. Miten tämä nyt vaikuttaa teidän rotaatioihin ja pelaajaliikenteeseen, aloituskokoonpanoihin? Ei mitenkään. Niin kuin tänään nähtiin ja tietysti nähtiin myös Tampereella, nämä on tosi kovia pelejä, nämä Veikkausliiga-pelit koko ajan. Ja nyt on taas seuraava peli kaikilta, taitaa olla maanantaina meillä ainakin. Ja sitten perjantaina ja sitten keskiviikkona näitä tulee tasaisesti kolmen neljän päivän välein. Et kyllä totta kai kaikki fokus tänne, ei me olla pelaajan kanssa vaihdettu mitään ajatuksia vielä mistään Eurocupista. Niin, kiitos Mika. Sitten Jani Honkavaara. Aika keltapaidalla aika ärsyttävä tuo loppu. Oli se raskasta menettää 2 pistettä tolla tavalla, että toki siinä oli niin kuin vanha pelaajat sanoi tässä, että oli klubilla niitä muitakin paikkoja ja Otso otti hienosti pilkun kiinni ja sitten siinä on vähän semmoinen antisankarin rooli nyt sitten, kun vähän pomputteli, mutta mä en tiedä mitä, ehkä siinä pallo vaihtoi vähän suuntaa mutta joka tapauksessa niin ylpeä taistelusta ja siitä, mikä meidän pelillinen ilme oli, että olisi voinut enemmän jäädä käteen meille, mutta olisi toisaalta voinut jäädä klubillekin, niin kyllä se kai silleen se tasapeli ihan oikeutettu tulos. Niin millainen haaste tämä nyt keskikenttä Uusis, Gabriel, Nissilä poissa, niitä nyt ei kannata itkeä, mutta minkälainen haaste tämä nyt on joukkueelle, muuttuuko tästä pelityyli jatkossa, miten sinä otat tämän vasta? No totta kai se klubi lähti, niin tietynlainen muutos, sillä on vähän erilaisia pelaajatyyppejä, että siihen se nyt eniten vaikuttaa, että mä nyt toivon, että ei meidän peli tyyli täysin vaihdu, mutta tänään oli tietyllä tavalla puolustavampi taktiikka kuin aikaisemmin sen takia, kun HJK on hyvä joukkue ja pääosin selvittiin hyvin, mutta tuli siellä niitä, niin kuin Vana tuossa aiemmin sanoi, niin HJK:lta tuli paljon keskityksiä, ne oli laadukkaita keskityksiä, mutta heillä on myös hyvä miehitys, että he tuo pallon aika hyvin ylös, niin he saa aika hyvän miehityksen
boksiin ja kyllä meidän pitää niitä vähän katsoa tarkemmin, että niissä meillä oli vähän turhan paljon vaikeuksia, mutta kokonaisuutena meiltä niin kuin hyvä peli ja totta kai toivoisi, että olisi pallo tuossa lopussa pomppinut meille oikealla tavalla, mutta näin tällä kertaa. Ja sitten muutoksena oli kahdella kärjellä pelaaminen Purri-Karjala, niin se toimi ilmeisesti aika hyvin. No kyllä se toimi hyvin ja ollaan tietysti pelattu tuossa, silloin jo edellinen peli HJK:ta vastaan pelattiin kahdella kärjellä ja se on vaan lähestymistapa peliin, mutta kyllähän se tietysti fakta on myös, että katsoo tuota meidän pelaajamateriaalia, niin kyllähän sieltä kymppipelaaja puuttuu, mutta Atse on semmoinen hyvä puolikas kymppipelaaja, että kyllähän liikkuu aika vapaalla säteellä tuolla ja Atse ja Rasse on hyvä kärkipari, koska he on täydentää aika hyvin toisia erityyppisiä pelaajia. Sitten otetaan kommentit FC Kööpenhaminasta. Puhutko tanskaa hyvin? En puhu. Mitähän mä sitten sanoisin? Kovin mahdollinen arpa, mutta toisaalta sitten ihan tyytyväinen, että saatiin hyvä peli. Että kyllä me tuossa etukäteen vähän spekuloitiin niillä, että ketä siellä korissa on. Ja johtopäätös oli vaan se, että tulkoon mitä tulee. Ja saadaan siitä tosi hyvä vastustaja ja hienot tapahtumat. Ja totta kai se on vielä sen verran kaukana, että meillä on tässä 4 veikkausliigapeliä välissä. Ja siirtoikkuna aukeaa ja meidän pitää olla siinä aktiivisia ja katsoa, että mitä me sieltä saadaan. Mutta kyllä mä käytin sitä tänään vähän niin kuin motivointikeinona pelaajille, että vähän sama asetelma tänään ennen peliä, ettei meiltä hirveästi odotettu, että HJK on ollut vahvassa iskussa, niin samanlainen asetelma meillä tulee siellä Euroopassakin, että ei kukaan odota, että me Kööpenhaminalle laitetaan kampoihin, mutta kampoihin lähdetään laittamaan. Niin mitenkäs tuo skouttaaminen tapahtuu nyt? Skouttaaminen tapahtuu niin kuin se tapahtui aikaisemminkin, että meillä on sitä varten urheilutoimenjohtaja, joka etsii pelaajia ja sitten osa tulee mun kontaktien kautta tai Henri Määtän kautta tai sitten osa tulee suoraan Jarmolle. Että kyllä me aika paljon saadaan sähköpostia siitä, että mitä pelaajia on tarjolla, mutta se on sitä vaikeaa seulomista. Muutama pelaaja meillä on tuossa katsottuna ja katsotaan, kuinka nopeasti saadaan jotain uutista. Sitten Mikalle sama kysymys, miten Färsaaret Viking skoutataan, oletko käynyt Färsaarilla? Sillä Tuulla ei vaata tuossa. Henkilökohtaisesti olen pari kertaa käynyt, ekan kerran 93 pelaamassa siellä. Ja sitten Miksun tiimissä tuossa Amajoukkueen kanssa 3-4 vuotta ehkä sitten takaperin. Ja luonnon kaunis, upea paikka, kiva päästä sinne. Ja ehkä siitä korista, mitä meille arvottiin, niin veikkaisin, että Färsaaret oli ehkä niitä heikompia. Että meillä kävi vastaavasti vähän parempi tsäkä kuin Kupsilla, mutta historia on osoittanut, että noissa peleissä ei kyllä mitään semmoisia helppoja pelejä ole olemassa, että kyllä meidän pitää onnistua siellä hyvin, jos halutaan jatkoa, tai kun halutaan. Ja jos olisi mennyt omaakin peli sekaisin niiden pelien jälkeen, teidänkin seurassa. Niin, sitten se on aina kahden rintaman sota on välillä vaikea käydä, ja joskus siinä on onnistuttu paremmin, ja joskus ei niin hyvin. No niin, lopetetaanko tähän, onko kysymyksiä lehdistöllä? Ellei, annetaan sinne Markukselle. Honkamaaralta vireihin tuonne kolmas liigapeli avauksessa HJK:ta vastaan, niin sano arvio nuoren miehen pelistä. Siis hyvä ennakkoluuloton paranti pelin edetessä. Aluksi ehkä vähän ujosteli, mutta sitten kun sai vähän enemmän palloa, niin kyllä sieltä tuli ihan miehekästäkin taklausta tuossa pelin lopussa. Ja kohtuu hankala paikkaa siihen edelleen tuli, että tässä vielä muutama päivä sitten pelasi Kupussa täyden peli, että vähän sen takia alkoi piiputtaa, mutta hyvä ennakkoluuloton peli, että ihan hienoa, että saatiin taas ajettu yksi veikkausliigapelaaja kunnolla tuonne sisään. Ja Jiri Nissinen teki tasan vuosi sitten debyytin tässä samaisessa pelissä klubia vastaan ja Jiri nyt jonkinlaisia isällisiä neuvoja antoi sitten Jerelle, että miten nämä tilanteet handlaat. Niin onko teillä nyt nämä loukkaantuneet listalla tämä toppari tulossa vielä takaisin, milloin? Manga tulee omalla vauhdillaan, sitä on niin kuin en mä pysty sanomaan. Mutta sitten kun hän on Kufussa, sanotaanko, että tätä aina kysytään, niin sanotaanko silleen, että sitten kun hän on Kufussa pelannut, niin sitten voi olettaa, että hän tulee. Että nyt ei oikein pysty metsästä, ei häntä pysty laittamaan. Että kyllä me heti hänet laitetaan, kun on vaan mahdollisuus siihen. Ja Jiri nyt on vielä pitkään poissa ja Rubenkin todennäköisesti kohtuu pitkään, mutta jos siinä menisi kaikki hyvin, niin voisi europeleihin tosi hyvällä säkällä niin ehtiä. Ja onko siinä nyt ketään muuta sitten?
eiköhän siinä, eikö siinä nyt ole ihan riittäviä noita pitkäaikaisia. Okay, kiitos. Panalle vielä, missä Pirini oli tänään? Joo, hän oli pienen vamman takia pois ja jos nyt pitäisi niin arvata, niin veikkaan, että hän pelaa ensi viikolla jo, mutta sen nähdään sitten ensi viikolla. Entäs riski? Riski on ymmärtääkseni pelannut tänään klubi 04 riveistä. Ainakin oli tarkoitus, en ole nyt ehtinyt katsoa, kun pelasivat samaan aikaan. Eli hän on tervehtynyt jo joitakin joukkueharjoituksia alla ja hakee nyt vauhtia tosiaan meidän reserveistä eka peli. Ja luultavasti nähdään hänetkin kokoonpanos meillä ensi viikolla. Jalasta. Jalastolla kestää ehkä kuukauden verran. No niin, kiitos. Lopetetaan tämä tentti tähän sitten. Kiitos. Kiitos.